No niin, ja oikein hyvää iltaa. Nyt on sitten se ilta, kun tulee meille uusi Pokemon, ja sehän on Road to the Final, eli matka kohti finaaleja. Ja LFF Entry Refresh, eli Road to the Final is here. Joo. Eli Foot Friendlyissa on jonkinnäköinen joku juttu. Ja jotain. Pitää tutkiskella sitä lähemmin, mutta tällä näköjään objektivena Earth to Final Martinez, ja täytyy kyllä sanoa saman tien, kun tälleen näin, niin näyttää kyllä oikein hyvältä, mutta ongelma on se, että se on Ajax, eli lapulle tuskin tulee olemaan niin paljon käyttöä ihan vaan ton jengin puolesta, ellei siellä jotain muita biistejä ole. Mutta hyvältä lapulta näyttää kyllä 83 base, 82 dribbling, 87 defending, 89 physical, 80 passing, ja katsotaan totta kai lappua sitten lähemmin Footminin puolella, ja täällä on tätä live foot friendly meininkiä, ja täältä saa sitten näköjään paketteja ja se vielä stakopaketti sitten pääpalkintona, eli ihan nice. Tuommoiset on mielestäni aina oikein mukavia. Mutta mennäänkö tuon sitten squad building challenge, että mitäs täällä on, onko täällä mitään. Täällä on näköjään showdown laput, ja se on DePaul vastaan Baji, ja DePaul, 4-tähän skillit, 3-tähän weak foot. Mä muistan DePaulin, siis tää oli siinä pelin alussa semmonen kunnon cheap beast pelaaja. Että tää aika paljon käytettiin niin kun ihan niin sanotus squadessa, mutta aika nopeasti se kyllä sitten loppujen lopuksi katosi sieltä. Mutta tää on kyllä kovanäköinen lappu, jos kaikki statsit yli 80 tai 80 tai yli. Ja myöskin tällähän on sitten se hyperlinkki siihen bottom koreaan, mistä moni on kyllä tykännyt ja kehunut siitä todella paljon. Ja ei siis missään nimessä huonon näköinen lappu, ja in-game kun katsoo, niin hyvin tasasta näyttää olevan, siis hyvin tasasta. Että jokin, no, dribbling voisi olla ehkä vähän pakempi. Toi on aika niin kuin näyttää olevan 86, niin näyttää olevan aika paljon 82, 83, 84. Mutta siis tosi tasainen. Katsotaan sitäkin lähemmin sitten Footbinissä. Ja sama Eric Bailly, vanha FIFA-legenda, ai että, kuka muistaa FIFA 15? Smalling ja Bailly, kummatkin siellä, oli aivan niin kuin siis semmoinen duo, siis se on sama kuin laittaisi kaksi Kimpembeä. Se oli kyllä just semmoinen peli, että siis tää oli, se puolustaja kaksikko oli kaikilla, ja se oli myöskin ihan uskomattoman OP. Ja näyttää ihan solidilta, ei mitään oikeastaan huonoa. Physical on todella hyvä siis Baillyllä, 90 jumping, 91 strength, 92 aggression, ja oikein maukas sinänsä. Ei oikeastaan mitään huono sanottavaa kummastakaan, ja tosiaan näissä on myöskin se, että kumpi jengistä voittaa, niin saa plus 2 upgradein. Ja kaikkihan tietää, että Manulla on ollut tää kausi aika huono, mutta käsittääkseni on kyllä näissä UCL-peleissä ja näissä, niin eräs Cristiano Ronaldo on ollut aika clutch-pelaaja, joten Manulla on kyllä oikein hyvät mahdollisuudet voittaa se, väittäisin näin, ja Atletico on ollut tällä kaudella myöskin todella heikko, taitaa olla siellä Barcelonan kanssa samoissa pisteissä La Ligassa, joten aika mielenkiintoinen, mutta kummastikin lapusta voi kyllä tulla ihan älyttömän hyvä sitten boostin kanssa. Ja onkos meillä täällä mitään muuta SBC:tä tälle päivälle? Tosiaan myöskin tuli eilen tää Thomas Müller Potmi SBC. Jos on ylimääräisiä 84, niin kannattaa ehdottomasti tehdä, koska tässä saa helposti 91, millä voi sitten tehdä kaiken näköistä mukavaa. Sama sitten Ben Yedder, joka on myöskin aika biistin näköinen ja on myöskin aika kallis. Mä en tiedä, onko tämä niinku tässä pelissä kuin hyvä. Siis on tätä kyllä aika paljon, mutta ei tämä mun mielestä ole tullut tässä pelissä niinku niin biistiltä, että niinku tätä välttämättä kannattaisi tehdä. Mutta ei siitä kyllä niinku mitenkään huono, ei mitenkään huonokaan ole. Ja on näköjään Rare Electron Players paketti SBC tuossa, ja joo, siinä näyttäisi vähän olevan se, että mitä täältä saadaan, eli sit voitais käydä katsoa sitä squadia tuolta Footbinin puolelta, ja hetkonen, sanoi Putkinen, jotkut sanoo muuten Putkonen, mä en tiedä, onko se tullut Niilolta, vai onko se ihan niinku oikea asia, siis se on yksi sellainen pieni asia, mikä vaan eksottaa, koska se nyt on saakeli Putkinen eikä mikään Putkonen. Mutta nyt ollaan täällä Footbinin puolella ja otetaan tästä nämä kaikki uudet pelaajat. Nyt me ollaan täällä muuten sitten taas todella kauan, koska kauhealla ja on näitä uusia pelaajia
mitä katsoa. Nyt mä koitan käydä nämä oikeasti nopeasti läpi, koska se näyttää taas niin paljon, että tässä menee oikeasti koko päivä, jos mä katson nämä kaikki nopeasti. Elikkä, kamoikaa. Tämänkin piti olla SPC loppujen lopuksi, mutta siis tää oli se feikki, minkä EA heitti. Elikkä siis tässä Pokemossa on näitä lappuja, mitä piti tulla viime Pokemossa SPC:nä, elikkä myöskin Bail on siellä, mutta se ei ole flashbackinä siellä, vaan siis on ihan lappuna, elikkä siis EA heitti tämmösen niin kuin pienen feikin tässä, näin mä en tiedä, oliko se oikea idea siinä, että saa niitä työntekijöitä kiinni vai mikä homma, mutta kuitenkin. Mutta kamoika, ihan hyvän näköinen lappu, ei oikeastaan mitään spessua, CDMX Anchorilla veikkaan tulee olemaan aika halpa. Chris Smalling, en tiedä miten kauan mä oon pelannut, mutta mä veikkaisin, että tuolla konferenssiliigassa vai mikä tämän oikein nimi olikaan, niin että voisi siellä mennä eteenpäin, kun voisi jotain boostia saada, mutta tosta hinnasta päättelen ei kovin paljon. Ja ihan ok puolustaja, siis 85-87 Defending 87 Physical, heittää sille Anchoria, niin ai että, hyvältä näyttää. Eli jos haluaa budjettipuolustajan, niin siinä on kyllä. Jamie Vardy, joka on myöskin konferenssiliigassa, jossa mä uskoisin, kun mä katsoin niitä jengejä, mitä siellä on mukana, että Leicester menisi pitkälle. Ja vähän kyllä yllättää tää hinta, koska jos mä oikein muistan, niin nää pystyy saamaan, mä en kyllä ihan muista, että kuinka monta uppia nää pystyy saamaan, mutta kuitenkin, et luulisi, että tästä kyllä aika biisti tulee sitten loppujen lopuksi, jos nää voittaa, ja kun nää voittaa, mä oikeasti uskon, että nää kyllä voittais. Vaikka on näköjään 3 tähän skillit, mä en tiedä, että siellä olisi 4 tähän, eli tää ehkä vähän seitää tähän hintaa, mutta Vardy on Vardy, se on kova pelaaja aina. Jared Bowen, 27 kooki näköjään heti, siis tässä on niin kuin mennyt 10 minuuttia näin alhaalla nämä pelaajien hinnat. Ja West Ham, en tiedä kyllä ihan niiden niin kuin mahdollisuuksista tuolla Eurooppa-liigassa, mutta ei tämä nyt sinänsä niin kuin huonolta lopulta näytä, mutta ei tämä nyt kyllä mikään kauhean hyväkään lappua, eli eteenpäin vaan. Papu Gomez, tämäkin on ollut niin kuin vanha FIFA-biisti, siis mä muistan, että niin kuin tätä käytettiin tosi paljon, mä myöskin itse käytin, että olisiko ollut 2 FIFAa sitten. Tämä on sellainen hyvin pienikokoinen, kuten näkyy 167 senttiä, eli tämä on niin vähän sellainen, niin kuin, vähän sellainen halva köyhän miehen messi, mutta älyttömän hauska talon pelata aina. Ja tämäkään ei kyllä millään muotoa näytä huonolta lopulta, kuten vaikka heittää jonkun, missäs täällä nyt kulkee, tuossa Dead Eye, niin kaikki hyökkäyspelistatsit menee yli 90, eli ihan nice siinä suhteessa. Tai jotain ihan mitä vaan tälläkin voi oikeastaan tehdä, tämä Marksman voisi olla kans ihan hauskan näköinen. Mutta joo, tupla 4 tähänkin löytyy, joten hauska lappu. En tiedä miksi se on ihan halpa. En tiedä miten Sevilla on pelannut. Yleensä mun mielestä pelaaja käsittääkseni ihan okosti, että voi ihan uppiakin saada. Ansu Fati. Ja nyt on kyllä hintaa lapulla. Ja tähän veikkaisin, että tää hype tulee tästä käydä, koska no Barcelona Eurooppa-liigassa niin ei ole ikinä ollut siellä aikaisemmin. Ja että ne tulisi dominoimaan sen, mutta en mä nyt tiedä. Barcelona on kyllä vähän ollut semmonen. Kyllä itse pitäisi hoitaa se, mutta vähän on kyllä ehkä, en mä tiedä. Tupla 4 tähden ja noi statsit on kyllä aika kovan näköiset. Marksman ja saman tien 97 pace, 98 dribbling, 92 shooting ja näin. Vähän ylihintainen kyllä omasta mielestä, en tiedä. Jos mä tajusin oikein miten nää uppaantuu, että nää saa niin kuin itse mukaan. Mä en kyllä muista edelleenkään, että kuinka monta se maksimiuppi, olisiko ollut jotain 4 vai 5, mitä uppia voi saada. Irving Lozano, jokavuotinen Lozano beast-lappu, eli tästä on mun mielestä, kun joka vuosi tuli joku SPC tai joku tämmönen, joka on aika halpea, kun se on aina se älyttön pace tällä näin, niin se on niinku se, mikä siivittää tätä eteenpäin. Ehkä 4 tähän skillit, 3 tähän weak foot, 195 senttiä pitkä, nopea pelaaja, hyvä driblailemaan ja sitten shootingia pitää aina boostata, mutta joo, en tiedä, ei tääkään nyt ehkä enää tässä kohtaa kauheasti niinku ketään hetkauta. Josip Ilicic. Ai että, Ilicic on kyllä taas yksi niitä yksiä lappuja, kun on aina niin kuin hyvät statsit, mutta ikinä ei pysty käyttämään. Ja, mutta tällä lapulla näkee 5 tähän skillit, 4 tähän weak foot. Tällä, onko tällä muuten tavallisessa lapussa? On näköjään, siis mitä ihmettä. Mä muistan, että tällä on aina ollut 3 tähän weak foot, koska mä muistaakseni käytin sen TOTS-lappua joskus. Itse asiassa käydän nyt ihan sikanopea katsoa Generations. Tai ihmettä, miksi se tuli tähän näin. Generations, eli olisiko se ollut tämä näin, niin tämä tupla 4 tähän, siis mitä mä nyt muistan semmonen, että taisi niinku ollut, tässä joku se oli semmonen, että kun tätä ei niinku kukaan käyttänyt, niin mä ajattelin, että se olisi ollut se syy, että oli 3 tähän jalka, mutta siis tämähän nyt on oikeasti tosi hyvältä, siis 5 tähän skillit, 4 tähän weak foot,
No balanssi 76, ehkä vähän miinusta, mutta kaikki muut statit näyttää todella hyvältä. Mikä tässä on joku 85 pace, 90 dribbling, 90 shooting. Siihen vaan hunttakee vaikka, niin ai että miltä näyttää. Ja niinku toi viiden tähän skillit päällä, niin mikä tässä on huonoa. Mitä tää voi olla näin halpaa? Mun mielestä niinku Ilicic, come on. Sitten on Renato Sanchez, joka löytää joka ikinen vuosi näitä lappuja niinku näistä. Siis mulla ei olisi mitään sitä vastaan, jos joku Sanchez, Ben Yedder, Atal, kumppanit saisi näitä lappuja sen mukaan, että ne pelaa hyvin, mutta kun ei aloittaa joka vuosi näistä nämä niinku, ihan niinku yliboostatut laput niinku siitä, mitä ne ei ole oikeasti pelannut, että ei vaan voi itse päättää, että laittaa tänne. Ja siis tämä suututtaa mua eniten, että nämä valitsee nämä tietyt pelaajat aina, joille ne antaa nämä ihan tajuttomat boostit, tekee niistä niinku pelin paikahat pelaajat ihan niinku ilman mitään syytä, koska Sanchez on ihan laadukas pelaaja oikeassa elämässä, mutta ei se ole mikään maailman paras, kuten niinku tässä pelissä tulee olemaan. Tai sama Atal, käsittääkseni ihan niinku semmoinen keskiverto laitapakki, ja silti siitäkin tulee joka vuosi niin kuin se pelin paras pelaaja, niin mun mielestä tätä mä en tajua, että miksi näitä pitää tehdä tällä. Jos joku pelaaja on fanien suosikkeessa pelaa huonosti, niin ei siitä pidä tehdä niin kuin miljoonaa lappua koko vuoden aikana, niin kuin pelkästään sen takia, että ne niin kuin jotkut haluaa pelaa tällä. Ja miksei ne voi tehdä vaikka jostain muusta keskiverto pelaajasta sitten tämmöistä? Miksi pitää olla aina just nämä samat pelaajat? Tai sama vaikka se Atal, niin miksei mikään muu laitapakki voi saada semmoista samanlaista boostia kuin se, jos on niinku pakko jollekin antaa. Mutta siis tämähän nyt on ihan niinku käsittämätön lappu, ei siinä niinku, ei siitä pääse yhtään mihinkään. Pelin paikas keskikenttä pelaaja tällä hetkellä ja tulee todennäköisesti olemaan pitkäänkin tässä pelissä. Siitä en tiedä kuinka paljon noita boostimahdollisuuksia on, mutta no, Shadowilla vaikka, niin ihan tajuton enkinen marksman. Ihan sama mitä tälle heittää, niin ihan tajuttomat statsit. Ei voi muuta sanoa. Ja siis pelin paikas keskikenttä, mutta en tiedä vaan, että miksi tämmönen pitää tähän peliin tuoda joka ikinen vuosi. Alex Telles, laitopakki. Telles oli siis yksi ja niin kuin ihan mahtavimpia laitopakkeja silloin muutama vuosi sitten, kun se oli vielä Portossa. Mutta nyt ei ole kyllä, Manussa ei oikein lähtenyt, koska Luke Shaw on jostain löytänyt niin kuin yhtäkkiä tuon pelihalunsa ja alkanut pelaamaan todella hyvin. Mutta kahden tähän Weak Food laitopakilla. Mä oon vähän innostunut tosta 8-7 passingista, mutta toi kahden tähän weak foot, niin voi kyllä lähteä aikamoisia ihmepalloja siltä, jos vahingossa vetää tuolla oikealla jalalla niitä syöttyjä. Mutta muuten ottaa oikein laudukkaalta lapulta, ja vaikka ankkuria tohon kylkeen, niin ai että oikein maukkaalta näyttää, ja kuten Manusta sanoin, niin voi olla mahdollisuuksia voittaa kiinni. Ainakin niin kuin muutama peli. Presnellä Kimpembe, siinä on vähän hintaa. Kimpembe on niin kuin, siis se on jostain syystä, siinä on vaan se joku, mikä näissä niin kuin pelaajissa voi joskus olla. Et ei välttämättä statsien puolesta ole se, mikä on mahtavin, mutta itse pelissä on niin kuin niin tajuttomattoman, käsittämättömän kova, että niin kuin ei mitään käsitystä. Ja siis tämä lappu on kyllä semmoinen kanssa, että niin kuin veikkaan, että tulee olemaan ihan niin kuin semmoinen, että tästä ei kukaan tule pääsee ohi tästä näin. Niin kuin ihan tajutonta. Veikkaan, että tuo hinta kyllä pysyy aika hyvin noissa lukemissa, mitä se tuossa on, ja ei voi käsittää. Juan Cuadrado, tuntuu, että tämäkin saa joka ikinä vuosi tämän saman UCL:n lapun, tai missä ikinä skaboissa onkaan mukana. 5 tähän skillit, 3 tähän weak foot. Jonnet ei muista, kun tämä oli hyökkääjä, ja oli myöskin ihan niin kuin laadukaskin semmoinen FIFAn puolella ainakin, kun on pace-jumala. Mutta kovalta näyttää tämäkin lappu, mutta vähän semmoinen, niin, laitopakiksi aika jännä lappu, koska tää on niin kuin, vähän niin kuin semmoinen hyökkääjä. Joten ja niille, jotka tykkää käyttää niin kuin tommosia oikein hyökkääviä laitopakkeja, niin on oikein hyvä. Mutta ankkurillahan tästä tulisi ihan älyttömän kuva sinänsä, siis puolustamaan, josta saa vielä syötellä, driblailla, kaikkea tämmöistä. Mutta sitten, että haluatko tämmöiset lapulta niin kuin sitä puolustusta enemmän vai haluatko jotain hyökkäämistä, niin joku maisto voisi olla tosi kova tälle, tai jopa enkinäkin nostaisi tuota dribblingiä, passingiä, pacea ihan ylöspäin. Ihan niin kuin miten vaan itse haluaa joku marksmankin. Niin kuin, tää voisi olla ihan hyvä tonne niin kuin ihan mihin tahansa. Ja tää voisi olla oikeasti hyvä keskikenttäkin niin kuin johonkin CMX tai jotain tämmöistä. Sitten Tolisso, joka tämäkin oli kyllä aikoinaan semmoinen, että FIFAssa näkyy aika paljon. Mutta nykyään on kyllä kadonnut ihan kokonaan se tavallinenkin lappuun joku 80. Kuten onkin. Ja niin,
16 lisää peissiä sanoi näköjään, mikä on mun tässä niin pelissä on vähän tyhmää, että niin näitä peissiä boostataan väkisin 80. Mä en tiedä, onko tässä kokemassa yhtäkään pelaajalla, jossa alle 80 pace, mikä on kyllä vähän silleen kyseenalaista, koska niin, niin kun, tässä nyt tulee taas tämmöinen mini-ränttäyshetki, eli jos mietitään vaikka se Oliver Giroudin lappu, silloin tavallisella lappulla se 50 pace, ja sitten se saa niin moments-lappu, missä tulee niin sen johonkin huippuhetkiin, niin miksi ei siitä voisi tehdä semmoista, millä olisi vaikka 70 pace tai 75 pace, joku semmonen, mikä kuvaisi niinku sen Giroudin oikeata nopeutta about, ja sit sillä annettaisi joku vaikka 97 shooting, tai joku niinku tälleen, mikä kuvaisi enemmän sitä, missä se Giroud on oikeesti hyvä, eikä sillä, että annetaan vaan se 90 pace, 90 shooting, 90 dribbling, mitä sillä ei ole ikinä ollut. Tai sama se Ibrahimovic wildcard, miksei sillä voi antaa vaikka just se 80 pace, se on ehkä joskus ehkä ollut mahdollisesti niin nopea, joku 80 pace, joku 95 dribbling, joku 99 shooting, niin kuin tälleen, mutta niin miksei niistä voi tehdä aitoja näistä upeista, että niin kuin joo, Tolisso on ollut aikoinaan tasainen pelaaja, niin kuin sen statsien puolesta FIFassa, mikä, mihin tämä uppi olisi ihan ok, mutta tosiaan nyt kun sillä on tuo 66 pace, niin miksei se voisi mennä niin kuin linjassa, ja joo, mä tiedän, että siinä on se juttu, että meta, ja kuka ei käyttäisi sitä, jos se olisi liian hidas, mutta niin kuin, miksei sitten boostata muita osa-alueita silleen, että se ei haittaisi, että se pace olisi, kun yleensä niin kuin nämä hitaat pelaajat, niin niillä ne muutetaan sitten ihan samassa, vaikka ne olisi niin kuin tosi hyviä jossain muussa asiassa kuin pelkästään paceissa, mutta sitä ei voi boostaa jostain syystä. Sama niin kuin voi kulta Busquets. Sillä on joka vuosi ihan tajuttomat passing statsit niin kuin oikeassa elämässä, että osaa syötellä niin kuin ihan niin kuin maailman top-syöttelijöitä. Niin miksei sen tavallisessa kultalopussa olisi vaikka 90 passing? Sillä on joku 80 passing siinä. Niin miksei se voi olla isompi siinä, koska se on oikeasti hyvä siinä passingissa. Joten niin kuin näitä mä en tajuttaisi ihan boosteissa, mutta niin kuin nyt niin kuin loppuu tämä ränttäys tähän näin. Mutta Tolisso, ihan kova näköinen lappu Bundesliga-jengeihin. Kaikista se oli 80. Alexis Sanchez. Oikeastaan legenda, joka tuli sieltä niin kuin FIFAan puolesta ainakin, olisiko ollut jossain Totyssäkin, vai olisiko ollut pelkästään Totsi, mä muistan jotain. Ei tainnut kyllä Totyssä koskaan olla, Totsissa taisi olla, ja muistan, että se oli niin kuin monen FIFA-pelaajan suosikkilappuja ikinä. Ja tääkin on kyllä hyvin solidin näköinen. Kolme tähän Weak Foot vähän tappaa tätä, mutta taikossa kanssa semmonen niinku, koska täällä on tuota fyysisyyttä kanssa, niin vaikka tämä on todella lyhyt, 168 senttiä, niin silti tämä on niinku semmoinen, että niinku jopa voi niinku niitä pääpalloja kampea tai niinku jotain niinku kampea vaan muuta vaan. Ja semmoinen tosi ikävä pelaaja niinku taistella, että tämä vaan jotenkin tuntuu aina niinku älyttömän biistiltä. Marcus Llorente, jonka statsit näyttää kanssa, niinku, tämä on oikeastaan ihan samat statsit kuin tuolla Tolissolla aikaisemmin, mutta vaan niinku peissi nostettu vielä 90. Tällä on kyllä niinku tossa tavallisessakin lopussa, että jos sanoo kuin plus 2 tohon peissiin. Elikkä just tää niinku, että miksi tällä on laittu pelkästään plus 2 peissiin? Miksi näin nopeille pelaajille näetään aina se joku plus 2, plus 3, plus 4 siihen peissiin, mutta hitaille pelaajille näetään aina se plus 20? Et niinku mun mielestä niinku joku linja pitäisi olla näissä, eikä vaan silleen, että ei jää päättää ite mitä haluaa näissä. Mut niinku jos katsoo tästä 86 lopusta, niin tässä 88:ssahan ei kauhean paljon mitään niinku egoa loppujen lopuksi oo. Et onko tämä niinku toi 1,2 miljoonaa ja 40k, niin onko se niinku kannattavaa, niin mä sanoisin, että ei kyllä ihan välttämättä ole, mutta sitten taas Atletikolla on mahdollisuudet nousta tästä, jos nousee vielä lisää, niin sittenhän tästä tulee vielä biistimpi, mutta ottaen huomioon, miten Atletikolla on tämä kausi mennyt, niin mä en tiedä ihan niin paljon, että mitkä ne chanssit oikeasti on ja kuinka pitkälle, mutta tosiaan Ankorilla ihan tajuton keskenttä, Enkinellä ihan tajuton keskenttä, ihan millä tahansa ihan tajuton keskenttä. Sitten oli tämä SPC Lisandro Martinez, ja tälle voi kyllä saman tien heittää vain Ankoria tuohon päälle näin, ja on todella kova lappu. Ja jos Ajax tekisi jonkun ihmeen, että ne pääsisi taas pitkälle, niin tästähän tulisi ihan tahjuuttoman kova lappu. Koska siis puolustajamilla on näin hyvät passing statsit, eli täällä on hyvä short passing, hyvä long passing, dribbling kanssa niin kuin Agility 78 huonoimpana ja muuten hyvin tasasta, eli siis ei ole semmoinen todella kankea kalikka siellä puolustuksessa, niin siitä 5-5. Ja niin, ei kai tässä mitään huonoa sinänsä ole, mutta Ajax on tosiaan vähän vaikeampi linkata vaan, tai se nyt mikään mahdoton on, mutta sillä, että kovin monella ei kyllä kuitenkaan sitä Ajaxia ehkä siellä ole. Kai Havertz, joka on kyllä, siis oli yksi omia suosikkipelaajia silloin niin kuin itse pelissä, tämähän taisi olla pelin paras niin kuin hyökkäjä silloin
FIFA 19-18 joskus silloin aikoina, koska tällähän oli viiden tähän Weak Foot silloin. Nyt ei ole enää. Ja oli ihan älyttömän kova niin itse pelissä. Ja Havertzhan oli Bundesliigassa ihan siis oli niin kuin pysty kantamaan melkein itse niitä pelejä. Chelseassa ei ehkä ihan niin kovasti ole lähtenyt, mutta kuitenkin. Ja laput on kyllä tästä niin kuin aina vaan vähän ehkä tämmösiä ei niin kummosia loppujen lopuksi. Mutta ei näin mitenkään huonojakaan sinänsä ole, ja Chelseallähän tosiaan on mahdollisuutta mennä pitkälle, eli tästähän voi oikein hyvä tulla, jos tää vaikka muutama nupin tohon saa, niin ei missään nimessä silloin huono ole. Ja tällä niin kuin ihan in-gameissa ihan ok statseja, mutta ehkä vähän semmonen niin kuin hajuton mauton veriton, ainakin tällä hetkellä. Sitten, mun oma lempipelaaja, siis mä tiedän niin kuin Haalandit, Roycet, kaikki Mario Gomezit ja Schürrlet ja kaikki nämä, mitä mä oon sanonut aina muutenkin pelaajaksi, mutta siis Bale. Bale on vaan jotenkin semmoinen oma pelaaja mulle, että siis ihan sama missä tää pelaa, niin mä haluan katsoa tätä, että missä tää on ja miten tää pelaa. Siis tää on niin kuin yksi aliarvoista toimista pelaajista. Siis haukumentaa niin paljon, mitä se Zidanen kanssa tuli sitä vääntöä siellä, ja sitten tuli kaikennäköiset Wales Golf, Madrid-meemit ja kaikki tämmöiset. Että vähän niin on niinku vähän on niinku ottanut sitä niinku tämmöistä paussia tämän uran, ja ehkä sitä muutama prime vuosi menikin, mutta edelleen on oikein laadukas pelaaja, ja siis on kyllä, että oli hienoa päästä näkemään, että kesällä oli Suomi vastaan Wales, ja menin sinä katsomaan, sitä peliä menin katsomaan ihan vain Balein takia, pääsin näkemään sen ihan oikeassakin elämässä, niin että se oli hieno hetki, ja Bale on kyllä, se on, siinä on joku semmoinen, se on ihan niinku oma suosikkipelaaja, kyllä, nyt kun se on käsitelty, niin katsotaan in-game statseja, ja balance on 70, eli siitä aika paljon miinusta saman tien. Mutta kuten näkyy, niin pace on oikein, 5-5, shooting on oikein hyvä, passing on kans oikein hyvä, kurve 95, eli finish ainakin menee hyvin. Passing on ihan jees, niin kuin tämmöiselle hyökkäjälle, ja muutenkin ei oikeastaan mitään, siis mitään oikeastaan huonoa tässä lopussa, ei muuta. No okei, stamina 73, hyh. Ei mukaan Bale jaksa koko peliä juosta, siis stamina 73 on kyllä todella huono ja balance 70 on vähän semmonen hii, mutta en tiedä, kyllä tää muutama nupinen vaatisi, ja kyllä mä veikkaan, että reaali tulee aika pitkälle menemään, eli tää tulee ehkä siihen johonkin 93 ehkä päätymään ainakin, ja sanoisin, että Havikilla kun mennään, niin on oikein 5-5, mutta todennäköisesti tätä balance haluaa ylöspäin, niin ehkä enkinä voisi olla kans. Mut sit taas, onko toi 80 balance niin paljon isompi, että se niinku kauhean paljon auttaa siihen kankeuteen, en tiedä. Mutta oikein laadukas lappu. Ja tän jos mä saisin, niin sit mä olisin kyllä niinku huhuh. Sadio Mane. Mane on aina in-gameissa ihan älytön biisti. Siis mä tiedän, että mä sanon melkein aina, mun pitäis keksiä enemmän niinku jotain adjektiiveja kuvaamaan niinku muuta kuin älytön tai hullu. Mutta kuitenkin hullu, älytön, hulluhan tää lappu on. Ja Mane yleisestikin. Eli 95 pace, 22 dribbling, 87 shooting, 85 passing. Ja mä en tiedä, siis Mane on, se tuntuu vaan niin liukkaalta ja niin hyvältä finishaajalta, osaa syötellä, osaa tehdä ihan kaikkea, niin ei niin kuin, ei mitään huonoa sanottavaa. Marksman voisi olla aika kova, 96 CF, 96, näköjään ette näkään, 95, sitten kaikki kyllä tällä, Dead Eye kans voisi olla aika kova, jos haluaa pelottaa enemmän laidalla, tai tuskin sniper ja finisher voisi olla kans ihan kova, mutta nee. Kyllä menisin ehkä, no se puusta kaikkien kohdalla ehkä menisin Havkilla ehkä mahdollisesti, ja Marksmanilla sitä menisin kaikkialle muualle. Todella kova näköinen lappu, ja veikkaan, että tulee pitää hintansa, Liverpool, kaikki tietää kuinka hyvä jengi se on, joten voi kyllä hyvin pitkälle mennä. Ja sitten on Bailey, mä muistin, että sen nimi lausutaan niin kuin silleen Bailey. Mutta voin olla siinäkin ihan verkassa, mutta ankkuria vaan tälle näin, ja siinä on sulla uskomattoman biisti puolustaja, ja vielä jos upin saa, niin siitä vielä lisää. 5-5, ja sitten De Paul viimeisenä täällä, ja tosiaan tuo 3 tähän viikkuun ehkä vähän, jos taisi tuplaa 4 tähän, niin taas kyllä ihan älytön, mutta jos taas sen upin saisi 89, niin silloinhan täällä olisi ihan uskomattoman kuvat statsit, ja joo, ja tosiaan oliko näillä SPC-hintaa? Mä en niin kattonut, että hintoja ollenkaan. Käy tsiikaan ne nopeasti. Elikkä täällä on De Paul ja Bailu, veikkasin, että saman hintaisia. Elikkä 83 squadi, 86 squadi. Ja Bailussa veikkasin, että on sama. 83 ja 86 squadi.
Mä en tiedä. Kyllä mä tuossa sanoisin, että toi Bailu voisi olla ehkä enemmän vähän enemmän kannattavampi. Mä en ihan tästä Depaulista niin paljon lämpene kuin tuosta Bailusta. Ja muutenkin niistä voittuu chanceista, kun puhutaan. Mutta Depaul tuntuu ehkä vähän. En tiedä. No ei, ei se kyllä niinku ylihintainen ole, mutta en mä tiedä. Ei ehkä ihan niinku niin value kuin toi Bailu. Mutta ei missään nimessä huono lappu kyllä tosiaankaan. Mutta joo. Vau, wow, Dedaillakin taisi olla se kova hyökkäjä jo melkein, mutta siis joo, ihan oikeastaan mitä tahansa tälläkin voi heitellä, koska kaikki saat sitten yli 80, niin se on ihan vain, että mihin sen kentälle haluaa. Mutta nyt me käytiin nämä kaikki pelaajat läpi, ja tässä meni taas joku niin kuin puoli tuntia aikaa aika lailla. Ja niille, jotka on päässyt tänne videon loppuun asti, niin kiitän hyvin paljon katsomisesta, ja kommentteja voi laittaa siitä, että mikä teidän mielestä on mielenkiintoisia lappuja täällä, tai muuten vaan ihan mistä tahansa kommentteja FIFAan liittyen, ja joo, ei kai siinä muuta kuin vaan, että kiitän hyvin paljon teitä katsomisesta taas jälleen kerran. Tilata saa, tykätä saa, unsupata saa, dislikettä saa, kaikki on täysin vapaaehtoista täällä Suomessa. Ja vaikka mulle tulisi ehkä vähän paha mieli siitä unsupauksesta ja dislikettyksestä, niin silti sitä saa tehdä. Ja joo, jos on sun juttu, jos sä tykkäät niinku trollaamista oikein paljon, niin sit sä voit unsupaa ja tälleen näin, mutta en mä tiedä. Jos sä haluat tuoda mulle semmoista hyvää iloa tässä loskan ja mäkään keskellä, niin sit voit tilata sen kanavan ja sit mä voisin kanssa lopettaa samalla tämän höpöttämisen, ettei tää video vielä veny, mutta joo, kiitos katsomisesta ja hei hei.